Eemeli Salin nuoruudessa se olet harrastanut paljon muitakin lajeja kuin salibändiä. Mitä lajeja harrastit ja missä vaiheessa salibändi vei voiton ja ennen kaikkea miksi? Joo, paljon on tullut harrastettu ihan pienestä saakka. Yleisurheilu on ollut lapsena mukana pitkään ja jääkiekossakin kävin ihan pikaisesti. Sitten koripallo ja jalkapallo on tullut salibändin lisäksi niitä. Salibändi valikoitui aika myöhään vasta ja taajunnut iässä. Sen jälkeen tein lajivalinnan. Siinä oli ehkä paras meininki siinä salibändissä silloin tuo Uudessakaupungissa ja se tuntui hauskalta ja olen aina mennyt sillä, mikä tuntuu hauskalta, niin sitä tehdään. No, Uudessakaupungista tie vei Porin kautta Tampereelle. Missä vaiheessa aloit sitten tosissaan panostamaan salibändin ja ajattelit, että tässä mennään huipulle? No kyllä se tuli jo sinne Poriin, että oli kova juttu päästä liikaa silloin. Silloin Pori oli armeijassa silloin, että sekoitti vähän ehkä sitä hommaa, mutta sitten tosiaan kun Tampereelle tuli, niin silloin oikeastaan tosissaan niin kuin oikein tavoitteellisesti. Nyt neljäs kausi Klassikissa. Menestystä on tullut joukkueelle, sitä on tullut myös sinulle henkilökohtaisesti. Klassikista puhutaan perheenä, familynä. Mitä se tarkoittaa käytännössä? No se tarkoittaa varmaan sitä, että se ilmapiiri on sellainen niin kuin perhemäinen, että täällä on niin kuin taustat ja pelaajat, kaikki on sama-arvoisia ja ollaan niin kuin yhtä. Tähän niin kuin hieno kuuluu ja ollut kyllä siistiä tämä 4 vuotta, mitä on nyt saanut olla tässä. Niin ja teet myös töitä seuralle. Tuntuuko koskaan siltä, kun varsinkin tällä kaudella on ollut Champions Cup ja MM-kilpailu ja liigat, kapit ja sitten vielä töitä seuralle, että salibändi tulee korvista ulos? Ei nyt sentään sellaista fiilistä ole. Toi työ on ollut tosi hyvä. Olen kyllä siitä kiitollinen, että on niin kuin saanut mennä aina pelit edellä ja keskittyä niin kuin täysillä tuohon treenaamiseen. Ja se on niin kuin tullut sitten sivussa, mitä on pystynyt auttamaan sitten siellä puolella seuraa. Toimiston väki kuvailee sinua todella tunnolliseksi työntekijäksi, pelaajaksi. Puhuvat, että hän on täydellinen ihminen, pelaaja, työntekijä kaikessa, mitä tekee. Miltä tuollainen tuntuu ja allekirjoitatko? Jaa, kiitos vaan. Vähän ylisanoja ehkä, ettei nyt ihan voi allekirjoittaa kaikki. No, Krister Savonenkin ilmeisesti jonkin verran hänen kanssaan toimistolla olette ja olen kuullut, että teillä on kova kilpailu siitä, että kumman pelipaitoja myydään enemmän. Savonen itse sanoi, että hänen pelipaitansa siellä mennään jo 3 numeroissa ja Salinilla todella paljon vähemmän. Mikä on totuus? No, ei ole Savosta paljon nyt näkynyt toimistolla viime aikoina, mutta kyllä se aika tiukkaa tässä on ollut. Taitaa olla niin, että Savonen johtaa parilla, että täytyy se myöntää.